Joo, eli olen Kai Hahto, vaasalainen rumpali ja soittelen lähinnä tuommoisessa orkesterissa kuin Nightwish. Ja sitä kautta sitten on tullut tehtyä myöskin aikaisemmin kaikenlaista muutakin musaa. Elikkä yritän ammatikseni tätä toimintaa sitten harrastaa. No, mulle rudimentaalisuus olisi oikeastaan niin kuin nuorena poikana, kun kaikki asiat yritti tehdä single strokeilla, niin rupesi tajoamaan sen, että kun mulla oli yksi kaveri, joka tosiaan niin kuin tutustutti mut rudimentteihin ja rupesi niin kuin ymmärtää se, että mitä niillä voi tehdä. Eli mulle rudimentaalisuus se on niin kuin työkaluja, ja joka antaa sitten tietynlaista vapautta niin kuin toteuttaa musiikillisia asioita rytmisesti ympäri rumpusettiä. Eli se on mulle oikeastaan semmoinen iso osa, vähän niin kuin pianistiskaalat, että se on niin kuin samaa osastoa. No, tietenkin sitä ei suoranaisesti välttämättä tule mietittyä, että nyt pukkaan paradidlen tohon, vaan se on enemmän semmoinen, niin kuin, että tulee joku musikaalinen idea, ja sitten siinä saattaa tietenkin esiintyä jonkunlainen käsijärjestys, koska kuitenkin aika paljon soitetaan niin kuin komppipohjalta, niin kuin esimerkiksi Nightwishin musa on semmoista aika niin kuin suoraviivasta, että aika paljon tulee sitä ACD siitä vedettyä. Mutta myöskin sitten siellä on paljon semmoisia niin kuin hetkiä siellä täällä, missä sitten tulee käytettyä niin kuin tätä rudimenttipuolta niin kuin hyödyksi. Mutta ei välttämättä niin tietoisesti, että se on enemmän semmoinen niin kuin musikaalinen valinta, että jossain kompeissa saattaa sitten esiintyä vaikka tuplabasaritten päällä joku tietty patterni, mikä nyt sitten menee johonkin paradidle-didleen tai jotain vastaavaa, että sitä ei sitten välttämättä tule suoraan mietitty silloin, mutta sitten myöhemmin sen tajua, että okei, no toi tuli tuolta. Että yrittää tavallaan niin kuin unohtaa sen niin kuin rudimenttisoiton ja yrittää vaan niin kuin soittaa enemmän niin kuin sitä musaa ja sitä kautta sitten saada niitä asioita hyödynnettyä käytännössä. No, oikeastaan Nardin hommia on tullut seurattua enemmän niin kuin sille sivusta, ja arvostan kyllä, niin kuin mitä niin kuin se siinä tehdään. Eli periaatteessa se kuitenkin yrittää edistää tuota rudimentaalista tavallaan ymmärrystä maailmassa ja niin kuin jollain tavalla niin kuin vaalia sitä semmoista niin kuin historiaa, mistä se asia on alun perin tullut kuitenkin sitten meidän tietoisuuteen. Eli sitä kautta kuitenkin tekevät tärkeitä asioita, koska kuitenkin rudimentaalisuus mun mielestä pitäisi olla jokaisen rumpalin niin kuin työkalupakissa, niin sanotusti. Kyllä, itse asiassa mä soitin 10 vuotta semmoisessa kuin Vaasa Dixie Tigers, Dixieland Jazz Bandi, ja siinä tuli sitten aika paljon soitettua tämmöisiä New Orleans niin kuin komppeja, myöskin niin kuin virvelillä. Ja tuli käytettyä pressrolleja ja kaikkea tämmöisiä. Niin siellä kun tuli niinku ihan tämmöistä, niinku, voi suoranaisesti verrata vähän niin kuin marssiperinteeseen, mikä sitten kuitenkin, mistä jats, tuommoinen vanha jats on alun perin kuitenkin kehittynyt. Eli, ja myös tietenkin sitten, jos ajattelee vanhoja bändejä, esimerkiksi vaikka Rotten Saudissa, niin siinä tuli lähinnä soitettua 13 vuotta single stroke -roolia. mikä on tietenkin omalla tavalla haastavaa, mutta siis just se, että kyllä niitä on niitä hetkiä. Sitten tietenkin jonkun verran on tehnyt Vaasan kaupunginorkesterin kanssa myös sitten yhteistyötä, että on käynyt soittaa niin kuin settiä, ja siellä on jotain virveliosuuksia ollut sitten, niin kuin, mikä on kirjoitettu niin kuin, vähän niin kuin marssipohjalta. Että tällaisia hetkiä on kyllä tietenkin löytyy niin kuin sieltä omasta soittohistoriasta. No, kyllähän tietenkin niin kuin eniten ehkä tulee käytettyä sitä single kautta tuplalyöntiä. Ja tietenkin niiden yhdistelmiä, mutta ne on oikeastaan se single ja tupla on varmaan, ja flämi. Ne on semmoinen niin rockerumpalin niin ehkä tärkeimmät niin työkalut. Mutta siis tietenkin se, että yrittää kuitenkin aina laajentaa sitä niin repertuaria, että pyrkisi käyttämään sitä niin hommaa mahdollisimman niin monipuolisesti, mutta kyllä se aika pitkälle siinä single, tupla, flämi-osastolla pyörii se niin kuin semmoinen perussoitto. Et ne on varmaan ne tärkeimmät. No,
Se on kyllä niin kuin perusasiat. Se on niin kuin ollut semmoinen, mitä esimerkiksi niin Riston, Skrikbergin Riston kanssa tosiaan niin kuin käytiin, eli peruslyöntejä. Se on yksi semmoinen niin iso osa alue, mikä jokaisen rumpalin pitäisi tavallaan osata. Koska sillä pystyy kuitenkin niin kuin rakentamaan sen rumpujen soiton niin kuin koordinaation myös dynamisesti. Eli puhutaan dynamiikasta. Eli ollaan välillä korkealla, eli soitetaan lujaa, ja välillä ollaan matalalla, eli soitetaan hiljaa. Eli niiden tavallaan huuto ja kuiskausta on tavallaan tyyppinen ero, että saadaan ne kliinisti sieltä tulemaan. Ja sitten tietenkin toinen asia, mitä sain tuolta Jenkkien puolelta, esimerkiksi Gruberin Frediltä, oli tämmöinen niin kuin kehonkäyttö soittotilanteessa, eli tavallaan liikkuminen ilmassa. Eli miten sun keho liikkuu iskujen välissä, että tavallaan se rytmi tapahtuu niin kuin nimenomaan siellä, mitä ei kuulla. Niiden iskujen tavallaan välit tulee hirveän tärkeäksi, eli ne subdivisionsit tavallaan, mitä sä et soita. Se oli myös semmoinen iso niin kuin herätys itselle, että pitäisi vähän varmaan ehkä seurata, että miten se kroppa liikkuu ylös alas. Keskity. No niitä on hirveän paljon, mutta totta kai noita niin kuin perusasioita yrittää koko ajan viedä eteenpäin. Ja tietenkin musahommat aina tuo niin kuin eteen semmoisia juttuja ja ratkaisuja, mitä ei välttämättä ole itse käynyt läpi. Eli tämähän on niin loputon suo, että eihän tässä koskaan niin kuin silleen voi sanoa, että olen valmistunut rumpaliksi, että semmoista paperia ei mun mielestä voi olla olemassakaan, että se on niin kuin, voi saada hyvät lähtökohdat siihen rumpalin hommaan, mutta sitten se työ jatkuu niin kuin loppuelämän mun mielestä, että on tavallaan niin kuin ainainen aloittelija periaatteessa kuitenkin omasta mielestäni, että aina on niin kuin asioita, missä voi niin kuin parantaa ja mitkä voi tehdä paremmin. Että. No suoranasti mä jollain tavalla jopa vähän niin kuin vihaan sitä likkisanaa, koska mä yritän aina jollain tavalla niin kuin viedä sitä jotain rytmistä asiaa tai rudimenttia tai kuviota niin kuin eteenpäin. Eli mä yritän kaivaa sieltä niitä erilaisia mahdollisuuksia, että sitten mä en soittaisi sitä asiaa niin kuin joka kerta niin kuin samalla tavalla. Vaan mä yritän niin kuin periaatteessa pitää sen, vaikka paradille, puhutaan niin kuin signaparadillesta, niin mä yritän niin kuin siirtää sitä aksenttia eri paikkoihin ja käyttää sitä niin kuin aksenttia eri rummuissa ja esimerkiksi niin kuin ottaa se vaikka eri rytmipohjalta, kun kuitenkin 16 osiin se sopii hienosti se 8 lyönnin käsijärjestys, mutta sitten kun sen pistääkin 8 osa trioliksi, niin se ei enää sovikkaa sinne suoraan ja se tuo tämmöisen mentaalisen haasteen sitten. Ja niitä taas pyöritellään aksenttien kanssa ympäri eri paikkoihin ja tämmöisiä juttuja, että et mulla se likki on vähän niin kuin semmoinen kirosana, että mä myönnän likit tavallaan, sen, niin kuin ne on mulle rajoitteinen, semmoista niin kuin rajoittava tekijä. Että mä mietin asiat vaan yhdellä tavalla, että mä yritän niin kuin tavallaan avata sitä juttua vähän niin kuin laajemmin. Että saisi sitten niitä työkaluja siihen omaan niin kuin inspiroivaan niin kuin tekemiseen. Että se treenaaminen on vähän semmoista niin kuin enemmän, mitä se nyt sanoisi, vähän niin kuin luovaa hulluutta oikeastaan. Että täytyy kokeilla. Mahdollisimman paljon erilaisia vaihtoehtoja sen sijaan, että vetää se jutun aina joka kerta samalla tavalla. Suomessa on niin järjetömän määrä hienoja soittajia ja voisin luetella montakin nimeä, mutta yksi mikä olisi kiva saada tuonne kuvaruutuun, niin olisi Kuoppamäen Sami.